Tervetuloa teollisuuskeittiön simulaatioon. Siirry vain keittiön puolelle ja laita palot päälle oven vierestä. Ota pohjasihti ja aseta se paikalleen koneen sisälle. Pohjasihtiä pitää asettaa ja aseta nyt sivusihdit ja keskisihti. Aloittaen vasemmasta sivusihdistä. Huomio, aseta nyt oikea sivusihti. Aseta keskisihti. Toista äskeiset vaiheet sihtien ja tulpan asettamiseksi pesulle. 30 minuuttia on nyt kulunut. Ja voit nähdä pääkonsolista, että sen vihreä valo ei enää vilku. Ota tyhjä kori ylähyllyltä. Aseta kori paikalleen. Huuhtele astiat ja laita kori koneeseen. Ota taas kori ylähyllyltä ja aseta se paikalleen. Jälleen huuhtele astioista isommat liat pois ja laita kori koneeseen. Ota tyhjä kori ylähyllyltä. Jälleen huuhtele astioista isommat liat pois ja laita kori. Siirry keskelle keittiötä aloittaaksesi seuraavan simulaation.